Hei vaan sun heisu Villessä, arvoisa katselija. Ei tullut Syköltä sinisiä kiekkoja, niin ei pystynyt pitämään live-striimiä ja tajusin, että viimeisin muu video on ollut tosiaan In The Bagin viime kauden alussa. Kelasin, että pistetään nyt ainakin sellainen ilmoille tässä vaiheessa. Katsellaan vähän mitä bagista löytyy. Se on tossa muuttunut kauden aikana. Aina se muuttuu vähän ja saattaa muuttua vähän ratojenkin mukaan, mutta kyllä siellä aika sellaisella perussetapilla mennään noin suurin piirtein. Perinteisesti puttereista liikenteeseen. Eli puttereina on 2 kappaletta. Tulehan nyt sieltä. Noin 2 kappaletta Hard Basic origoja. Nämä Hard Basicit oikeastaan pamahti niin kuin saman tien. Nämä istuu vaan lapasee kun nakattu, nappalettu, mikä ikinä se onkaan. Joku semmonen lätti päältä ja jämäkkä, mutta tosi gripikäs, tosi suora, liitää, menee koriin yleensä, ainakin jonkun useilla. Joo, semmonen. Sitten heitossa on 1 kappale erittäin hakattuja basic origoja. Tää on tällaista löysempää. Ja tää toimittaa tosi alivakaan heittoputterin virkaa. Heittelen aika paljon lähäreitä tuolla, varsinkin sellaisia, just että jos pitää heittää vaikka hysseflippiä tai muuten vaan, että tarvii jämähtää hyvin paikalleen. Sitten suora kautta ihan pikkasen alivakaa heittoputteri Color Glow origo. Välillä saattaa olla myös Ultriumi bagissa, mutta tää on ollut niinku se mani itelle. Siinä on ton koomikon kuvakin tossa kans, ei kun ei toi ollut tässä. No mut anyway. Sitten on Troijaa 2 kappaletta. Basic Troijaa. Aika harvoin tulee heitettyä backerillä, forella ihan jatkuvassa syötöllä. Siis heitän varmaan suurimman osan lähäreistä näillä. Ja tää on vähän kulahtanut jo, siis molemmat on niinku perunapeltoja. Tää on kulahtanut jo vähän suoremmaksi, mutta siis vähän suorempi Troija tarkoittaa, että se on silti niinku. Ja tää on tämäkin on ihan perunapelto, mutta tää on vähän ylivapaampi. Vielä enemmän feidiä ja otoutta jäljiä. Sitten aina on muutama jokeribagissa. Vähän vaihtelee, että mitä pidetään. Tää on tosi vanha ja hakattu Ultriumi. Käytännössä pikkuhyssästä suoristaa ja sitten sen jälkeen vaan driftaa oikealle. Kiva siihen. Tää on sama tapaus, tai samanlainen, mutta tää ei ole niin hakattu, niin tää on käytännössä, tää pitää ihan tismalleen sen kulman, mikä tälle antaa, eikä oikein tee mitään muuta. Sitten 1 Color Glow. Tää on hyvin samanlainen kuin toi edellinen, paitsi että tässä on ihan pieni feidi vielä lopussa. Siinäpä ne lähärit sitten aika lailla olikin. Mennään sitten vaikka midaripuolelle. Midareit mulla on tällä hetkellä vaan 3. Mulla ei välttämättä aina ole kuin 1, koska 1 näistä hoitaa niin hyvin suurimman osan mun midaritarpeista. Eli alivakaana midarina Stari. Tää on nyt sattuu olemaan se yksilö, mikä tällä hetkellä on bagissa. Mulla on useampia. Välillä pidän Platiniumia bagissa, joka on sitten vähän, ei ihan niin alivakaa tää, mutta alivakaa kuitenkin. Siis Stari on super alivakaa midari. Heität hyssessä, driftaa oikealle koko matkan. Sitten suorana ja mun kaikkein käytetyin midari ehdottomasti. Tää on vielä huvittavaa, että tää sama yksilö on ollut mulla bagissa 2,5 vai 3 vuotta. About.
täällä on jotain ässääkin heitetty ja muuta, mutta Midari X. Käytännössä tää pitää mun voimalla, mä heitän midaria ehkä sen 80, maksimissaan 85 metriä. Pitää kulman kuin kulman. Tää saattaa ihan pikkasen, varsinkin jos pikku vastasta, niin saattaa ihan vähän nostaa hyssästä, mutta hyvin vähän. Että täällä pystyy heittämään antsat, pystyy heittämään liitävät hysset, pystyy heittämään ihan suoraan. Aivan loistava laitos. Sitten olisi ylivakaana Premium Pyramidi. Tää on ehkä pikkasen liian vakaa jo siihen slottiin, mitä mä ajattelin. Eli mä oottelen että unicorneja saadaan jossain vaiheessa. Veikkaan, että se istuu vähän paremmin siihen. Mutta tällä hetkellä tää nyt on ajanut sitä duunia. Tää menee vähän päällekkäin noitten basic trojien kanssa. Mut sitten taas Forella esimerkiksi, niin tää menee vähän enemmän, vähän suorempaan, sanotaan näin. Et roija kuitenkin, niin sieltä tulee niin vahva se feidi. Tämäkin feidaa vahvasti, mutta ei ihan niin vahvasti. Forella kun antaa pikku antsa, niin tää yleensä pitää aika pitkään sen suoraan. Tulee se feidi. Sitten väylisosasto. Se on mulla kauhean yksinkertainen oikeastaan. Otetaan tosta ensimmäinen moldi. Eli laseri. Lasereita tämmönen, niin välillä niitä on enemmänkin, mutta tällä hetkellä tällainen. Niistä alivakaimpana Platinum-laseri. Tää on nyt näitä uusia kirkkaampia värejä oleva ja luojan kiitos, tää oli tosi hyvän tuntunen ja lentää just niin kuin mä halusin, että Platinum-laseri lentää. Eli hyssee, nostaa pystyy, menee vaan suoraan tai riippuen, että kuinka paljon antaa hysseen, niin joko se driftaa oikealle tai sitten se menee ihan suoraan. Monikäyttöinen. Sitten on 165-grammanen Ultrium-laseri. Mä olisin aika pulassa, jos mulla ei olisi tällaista kiekkoa. Tää on mulle sellainen, että siis tää käytännössä toimii niin kuin toi Midari X. Eli mä annan kulman, tää vaan pitää sen. Ja liitää ihan tajuttoman kauas. Siis tää luultavasti menee mulla pidemmälle kuin moni, ellei jopa kaikki distance driverit. Tää on loistava. Sitten on Premium laseri. Tää flippaa vähän enemmän kuin toi Ultriumi, mutta sitten tää myös palauttaa ihan pikkasen enemmän. Eli tää on tosi hyvä sellaisiin, sanotaan, että mä heitän tällä ehkä sen 80-85 metriä kans. Ehkä 90kin. Mutta on hyvä, jos mun jos se on aika avointa, niin mä voin tähtää tällä käytännössä niin kuin hyssessä kohteeseen, antaa sen nousta. Ja sit mä tiedän, että se tippuu feidillä alas siihen. Sitten 175-grammanen Ultrium-laseri. Tää on käytännössä ton 165 isoveli, eli tää ei käännä lähellekään niin paljon. Tässä on ihan pikkasen feidiä ja tää pitää annetun kulman tosi hyvin. Loistava laitos. Sitten on pari Color Glow-laseria. Nämä on pääasiassa, mulla on välillä näitä 3, koska mulla on eri vakauksisia tällaisia aika paljon. Ihana kiekko. Pääasiassa Forelle, koska nämä on flättejä. Se on hauskaa, että vaikka nämä on flättejä, nämä liitää ihan älyttömästi. Tää yksilö on sellainen, että mä heitän tän flättinä, tää vaan menee flättinä, tää ei käytännössä feidaa mihinkään. Tää on muuten samanlainen, paitsi että tässä on lopussa feidi. Pieni feidi. Eli hirveän yksinkertainen toi väylisosasto, mutta on mulla sit pari muutakin täällä. Ja mä itse asiassa just tossa testailin vähän pitkästä aikaa Titania ja tajusin, että mä ehkä tarvin Ultrium Titanin bagiin. Täytyy miettiä, josko sellaisen nappais. Mut sit on kikkatasku kiekkona edelleen flipperi. Täällä on holarikin heitetty Talin viikkokisoissa. Siis mitä tässä voi sanoa, tää on flipperi. Heität hyssessä, kääntää yli, menee oikealle. Hyvin yksinkertaisesti.
Sitten noitten lasereitten kaveriksi mulla on yksi talismani. Ihan ultriumi, perusultriumi. Tää on Forelle sellainen, Forelle mukava. Tässä on vähän enemmän feidiä kuin noissa, mutta tää ehkä myös kääntää alussa ihan pikkasen enemmän. Mutta sitten sieltä tulee varmempi feidi. Ja tätä tulee välillä heitettyä sitten myös bäkkärillä, käytännössä liitäviin hysseihin. Kiva kiekko. Sitten mulla on toinen kikkataskun kiekko. Glow-talismani. Taitaa olla Color Glow oikeastaan, mutta tää on värjätty. Aivan pöytäflätti. Siipi hemmetin korkealla. Aivan kauhea jyrä. Hirveä jyrmylä. Tätä voi Forella kiskoa antsaa. Bäkkärillä heittää ihan mitä vaan. Tää ei mitään muuta halua tehdä kuin feidaa. Loistava kaveri. Sitten distance puolelle. Otetaan niin joo, tässä on tää yksi kiekko, jota mä en välttämättä ihan kehtaan näyttää. Mä laitan se tonne piiloon ton Dyen. Kiitos Delikille vaan Cooklabista. Toi Sykkökin aina sitä uhkaili, että se duunaa mulle Cooklabin, mutta ei sitä koskaan tullut. Delikki toimitti. Mutta joo, alivakaimpana distance raippana edelleen fasti. Ei tule ihan niin paljon nykyään heitettyä kuin mitä aikaisemmin, mutta edelleen jos tarvii mennä ihan pillisuoraan satkun verran, niin sit lähtee fasti, koska se on se hysseflippi ja sit se vaan menee suoraan. Samaten esimerkiksi ylämäkeen, niin mä oon todella huono heittää ylämäkeen, niin fastia on sinne mukava heittää, koska sille voi antaa pikkuhysseen ja sen tietää, että se vähän nostaa ja se liitää sinne, koska se on niin alivakaa, niin pitää sen liidon ylämäkeenkin. Sitten nämä loput menee, tai loput, mutta seuraavaksi on 2 kappaletta legendaa. Ja mä en oikein osaa sanoa, että meneekö nämä vakaudelta niin kuin ennen vai jälkeen rasereiden, jotka on sitten seuraavat, joka on ehkä mun lempi distance driveri koskaan. Se on tosi monipuolinen ja mulla on niitä eri vakauksisia ja niitä myös häviää kaikkein eniten, mikä harmittaa, koska tosi monesti siinä käy niin, että just kun mä saan jonkun hakattua sellaiseksi, että se on mulle hysseflippi pillisuora, niin sit se häviää. Ja niin kävi vähän aikaa sitten myös. Legenda on sitten sellainen, että no tässä on vähän leveämpi rimmi, tää 13 speedi, mutta tää on sellainen, että mulle käytännössä tää on maksimidistance forekiekko ja sitten myös ehkä maksimidistance kiekko muutenkin, jos on ihan älyttömästi tilaa, että pystyy flexaa. Tää kääntää mukavasti yli. Tässä on liitoa paljon. Näissä on aika mukava tollanen tasainen dome, jota sitten taas rasereissa ei niin paljon oo. Ja sitten toinen, mitä näillä tulee tehtyä paljon, niin jos tarvii mennä satku tai vähän yli antsassa, niin siihen nämä toimii hyvin, koska tää pitää tosi hyvin sen kulman, lähtee tosi hitaasti palauttamaan sieltä. Mut joo, siis legenda, mahtava kiekko. En tiedä, tulisinko toimeen ilman. Sitten päästään näihin rasereihin, ja näitä mulla on tällä hetkellä 5, mulla on tuolla yksi varataskussa vielä yksi raseri. Mutta näitä löytyy niin kuin tosiaan, tää esimerkiksi todella alivakaa. Tää on siis ihan flipperi. Ja tätä mä käytän myös forella, jos tarvii fore antsaa. Mä voin heittää tämän melkein flättinä ja tää vaan pitää sen antsan. Liitää tosi paljon. Mut koska nämä on distance drivereita, niin näissä on kuitenkin lopussa se pieni feidi. Niin sikäli erittäin jees. Sitten on toinen samanlainen, mutta ei ihan niin kulunut. Niin tää ei käännä ihan niin paljon yli. Mutta on kuitenkin selkeästi alivakaa. Sitten on pari lisää. Nämä on sitten vähän suorempia. Nämä on käytännössä niinku suoria pienellä feidillä.
Toisessa vähän vähemmän feidiä, toisessa vähän enemmän feidiä. Ja sitten tuolla on, mulla on varataskussa on vielä, näytetään nyt sekin, yksi tossa. Niin tää on ollut tää oli yksi ylivakaimpia, minkä mä oon löytänyt niin kuin suoraan pakasta. Sen takia mä oon pitänyt tätä tuolla varalla, että sit jos tarvii vähän enemmän tai jos esimerkiksi sattuu rundilla ottaa niin paljon osumaa, että joku tuntuu siltä, että siitä tuleekin liian alivakaa, voi käyttää tätä. Varsinkin foree, jos pikkasen antaa antsaa forella, niin tietää, että se tulee kuitenkin takaisin vielä. Mut joo, Razeri ehkä oma lempi distance-raippa ikinä. En tiedä, mitä muuta siitä sanoo. Razerin jälkeen sitten vakaudessa tulee, siinä on nyt meikäläisen tuleva, ei vieläkään tietoa, ihan varmaa tietoa, että mihin kiekkoon tulee toi stämppi, mutta sit voitte laittaa vaikka kommentteihin sitten toiveita, että minkä kiekon haluaisitte meikäläisen Tour Series -kiekoksi. Mutta tää on Lucky Discin Treasure Hunt. Ja tää on sellainen dessu, perusdessu. Ei ylivakaa dessu, ei alivakaa, kauhean alivakaa dessu. Eli mulle tää on ylivakaa kiekko. Ei välttämättä kaikille, mutta mulle on. Toki mä oon yrittänyt katsoakin sellaisia, että profiili on kohtalaisen ylivakaahko. Ja joo, tää menee siis Razerin ja sitten viimeisen kiekon väliin. Eli vikana First Run Empire edelleen. Nimenomaan nämä oranssit First Runit on melkoisen ylivakaita, mutta kuitenkin aika liidokkaita. Tää on tosi hyvä jos hyvä niinku liitaviin hysseihin, foreihin, flexiforeihin, jos tarvii mennä pidemmälle. Yömäs. Mulle todella ylivakaa, joillekin muille välttämättä ei ihan niin ylivakaa, ehkä enemmänkin sellainen max distance pannu. Mut mulle se on semmoinen. Ja eipä siinä muuta, ei mulla tuolla on sitten bagissa siellä on jotain lääkkeitä, siellä on kyypakkausta, päänsärkylääkettä, laastareita, pyyhkeitä, takki, pitkähihainen paita, rangefinderi, whalesäkkiä, miniä, aina vähän evästä. Ja koska mulla on vatsavaivoja, niin aina jotain kosteuspapereita tai muuta vastaavaa. Mut ei nyt ruveta niitä ei varmaan tarvitse katsella niitä sen tarkemmin sieltä. Mutta semmosia kiekkoja tällä kertaa ja jos haluatte katsella meikän toopeilua kiekkojen kanssa, niin kannattaa laittaa tilaukseen myös Mörrimöykyt-kanava, missä meikäläinen ja Askomäki PD töhöillään. Meidän ensimmäinen video tuli tuossa viime viikolla. Käykää tsiigaamassa. Ja jatkoa ihan varmasti on luvassa. Toinen Teemu sitten kuvailee ja editoi ne. Se on nimittäin mulle ehdottomasti se kaikkein isoin rasti, että sen takia näitä videoita ei ole oikein tullut. Kyllä mä kuvaisin ihan mielellään, mutta se editoiminen niin ei vaan jotenkin kestä psyyke siihen. Varsinkin kun se aloittaminen on niin hemmetin hankalaa. Mut hei, näihin kuviin, näihin tunnelmiin pistetään vielä kiitokset Lekan Mutsille, Disc Golf at Finland Discord-serverille ja tietysti Kaitsulle ja Prodiskukselle yleisesti ottaen kaikille kavereille. Hei hei!